Oletko sä kattonut näitä sun ikkuna yhtään? Joo, tiedetään. Mutta mä ajattelin ostaa uudet ikkunat. No ei kannata. Nää on ihan hyvää vanhaa kovaa puuta. Nää saa kuntoon vielä ihan maalaamalla. Saadaanko? Saadaan. Tää näyttäisi olevan vanha öljymaali. Mistä sä sen tiedät? No kun tästä ottaa tämän maalikalvon ja taittaa sen näin, niin se menee ihan poikki. Me voidaan maalata tää joko öljymaalilla tai sitten vesiointeisella akrylaattimaalilla. Mutta mitäs me tehdään nyt ihan ensimmäisenä? No ensiksi meidän täytyy poistaa tämä irtonainen maali, sen jälkeen pestä pinnat, jonka jälkeen pohjustaa, pohjamaalataan ja pintamaalataan. Milläs me tämän vanhan maalin saa pois? No ihan skrapaamalla, eli kaavitaan se vanha maali pois siitä. Ja siis kannattaa käyttää vähän erikokoisia kaapimia. Nämä vanhat harmaantuneet puut kannattaa hioa vähän vaaleammiksi, että saadaan tätä vanhaa puuainesta pois siitä. Maali tarttuu vaan paremmin siihen, kun se on poistettu. Mitäs me sitten tehdään? Seuraavaksi nuo vanhat maalipinnat pestään. Ja pesemiseen kannattaa käyttää ihan tämmöistä tiskiharjaa. Ikkuna on nyt pesty ja se on kuivunut vuorokauden yli. Mitäs me tehdään seuraavaksi? No seuraavaksi me pohjustetaan se Woodex Aqua Base pohjusteella. No sen takia se suojaa tätä ikkunan puuta, laholta, homeelta ja sinistä ja sieneltä. Tää pohjusto on nyt kuivunut, jokos käydään maalaamaan. No ennen pohjamaalausta kannattaa käsitellä nämä ruostuvat metalliosat ruostineesta maalilla. Ja sen jälkeen päästään pohjaamaan. No seuraavaksi pohja maalataan Futura Aqua 3. Siihen on nyt pohjamaalit vedetty. Mitäs me tästä eteenpäin mennään? No seuraavaksi pinta maalataan tällä Futura Aqua kalustemaalilla. Se soveltuu ikkunoiden sisäpintoihin ja ulkopintoihin. Jahas, jääkö ostaisit uuden ikkunan? No en, tästähän tuli hyvän näköinen. Niin, ja helposti maalaamalla. Kyllä.